Heipä hei kaikki lehmitytöt ja pojat. Mä ajattelin kertoa vähän, kuinka me täällä meidän ranchilla käytetään iPhonea avuksi. Me kuljetaan aika paljon tuolla metsissä ja ajetaan meidän karjaa sitten yhteensä. Me katsotaan iPhoneista, että missä se meidän porukka oikein viilettää. Mennään keskellä mettää lumen keskellä ja hiki valuu välillä, mutta nyt on ruvennut ärsyttää, kun tää iPhone ei toimi niin kuin sen kuuluisi. Sen pitäisi päästää puhelut läpi eikä katkoa niitä. Sitten mä katson Twitteristä, että mitä tuo kylillä tapahtuu. Ja kun meidän datayhteydetkin pätkii koko ajan, eihän tästä tuu mitään. Tää rupee oikeasti turhauttaa. Oikein hiki valuu niin kuin näkyy. Mut hei, me ollaan kauboita. Ja meillä on ratkaisut näihin hommiin. Toivottavasti mä vaan löydän jonkun uuden luuden mahdollisimman nopeasti. Ciao ciao.